ehkä noin 7 sekuntia ja tosta mutet päälle, niin hyvin kuuluu. Mikäs me jäi viime kerralla? Tehtäviä. Siellä on joku avoin tehtävä. Moro, niin sä oot ensimmäisenä paikalla. No niin, tätä olisi taas tarjolla. Ja tatin keräjä morjesta. Vai pitäisikö mun sanoa petsku? Jos tällainen lempinimi kelpaa. Sanotaan näin, että mä laskin yksi yhteen aika tarkasti ja voin olla aika varma siitä, että sinä kirjoitit myös meidän Facebook-kanavalle viime lähetyksen tienoilla. Oli niin sanatarkasti samat lauseet, mutta mä putsaan täältä vaan nämä huutomerkit nopeasti pois ja hetkinen. No niin, sitähän minäkin. Tosta nuolet täyteen ja mulla on taas johdoista ihan hitommoinen pula. Mikä tuolla käveli äsken? Onko käynnistä tehtävä Norjen kosto? Taso 12. Minä olen jossain 11 paikkeilla, kun se nyt oli. Mitkä viikonloppuitella, kun olen mennyt tänään kouluun, kun on kipeänä. Joo, semmoista voi välillä sattua. Katsotaan, onko tämä nyt miten kaukana tämä Norjen kosto? Kauas pohjoiseen. Eikö tässä ollut ihan lähellä se päätarinatehtävä myös? Eikö se on just tämä? No niin, mä muistelin vaan, että toi sotapäällikön reitti olisi jatkunut vielä, mutta sieltä tulisi sekä skilliä että expaa ja mikä mä sinne nyt lähes sitten. Mikä toi meteli on? Terve, terve. Ei oikein nää tavalliset nuoret kelpaa mihinkään. Muut tais lähteä karkuun. Granites. Pitkä on matka ja ollaan kohta kuitettu koira, mutta ei se menoa haittaa. Tää sade itse asiassa peittää aika tehokkaasti muutkin äänet alleen. Niin. Tulee pahan matkalla kerättyä lääkepussi täyteen. Näitä mä en tarvii. Tästä joudun tavasta ehkä päin. Joo, ei mitään. Kyllä mä tässä tänään ajattelin pikkasen pitemmän lähetyksen pitää. No.
Mikäs siinä on? Joku kasvi kasvanut puun sisään, mutta sitä ei näköjään pysty silloin ottamaan. No niin, nyt taitaa olla kuntopussukka täynnä. Sinne lisää otuksia. Varsinkin tätä ihanasta lihaa ja luitakin pitäisi sitten saada. Missä mitä? Mihin se kerkäs kipittää? Tästä alan. Lähden tohon tielen ja mukavampi tehdä matka. Looks good. Täällähän näitä otuksia nyt piisaa. Tiedä se mitä. Se meni ohi. Ei ollutkaan hyvä osu. Mutta se oli silti äänetön tappo. Ei voi sanoa, että nämä reissut olisi mitenkään tylsän puoleisia, kun mikä siellä polskutteli. Kuulu tänne asti. Tääpä ihan piruuttaa vilkasta, että onko täällä mitään. Täällä jotain upgradeja tarjolla. Ansapussin koko ansulaukkua, sen laukkua. Muokkauslaukkua. Resursseja, mä tarvitsisin vielä yhden villisian luun. Villisiat. Teitä kaivataan. Siinähän on iso kaveri. Being able to override you would help. Now where would I learn that? Tää ei kyllä kuole kerrasta todellakaan. Wow.
Nyt mä taisin haukata vähän liian ison palan. Jumala, kun oot nopee vielä. Nyt se meni jäihin kuitenkin ja siitä saat ja vielä toinen. Ei näköjään pystynytkään lyömään kuin kerran. Hitto. Mä muistan varmaan väärään kohtaankin vielä, mutta ei paljon puuttuisi. Oho. Aikamoinen määrä kaiken näköistä kyllä. Oho. Jahas, pääsinkö mä jo perille vai? Ei, tässä on vain tämmönen nuotio. Devil's grief. Foreboding sight, huh? Don't you ever wonder what it used to look like? Back when the old ones lived here. You're not like other Nora. That's what they tell me. Sieltähän se sotapäällikkö saapuu. Chief, our scouts found enemy camps in the ruins, guarding the approach to the Ring of Metal. Then we should hit those camps first. Make sure they stay quiet. Agreed. Wipe out the camps, and our enemies in the Ring of Metal won't see us coming. I'll take out the alarms. They won't see we'll us coming. Send braves to each camp to lie in wait. What you start, they'll help finish. Siellä on melkoinen kasa ja tyhjennettävänä. Kolme leiriä. Braves! It is time! Time to fight! Time to kill! Maybe time to die. We will retreat there at the base of the top. Nuotio löydetty. Then to the ring of tässä muuta. Siinä. Et voinut nähdä.
pääs vähän lähemmäksi. Sitten tuossa on tommonen polttaja. No, tämmösen mä saan vielä äänettömästi. Vai eikö mitä jälkeä tuolla polulla oikein näki, se oli vaan tarkkailija. Pesukarhun luua. Jäniksen luu. Ensimmäinen leiri. Katsotaan mitä näyttää. Tuho hälytin. Mikähän se on? Tästä ei pääse ylös. Wow. Ei kuollut yhdestä. You're not gonna like this. Ja ihmisetkin voi noin. Tämähän on tosi sitkeä. Se oli kyllä osuma. Kultisti öykkäri. Naurat. Ei täällä hirveä äänetön meininki oo, mutta... Osserikin oma. Missäs vielä? Noni, se oli viimeinen. Ei mennyt ihan niinku suunnittelin, mutta ei se mitään. Seuraava leiri.
Jostas. Tässä saalistajia. Getting cooler. Dark soon. Tarkkuus olisi kova. Ja mä ton otan tosta. These are helpful. Bitter though. Tuollahan oli villisika. Käydään snappaamassa. Se juoksi, kaikki eläimet lähti. Aatteitahan on siinä. Kaksi täältä yläpuolelta mä voisin ehkä... Saava iskee sitä yläpuolelta. Wow.
sä et halua tulla tänne. Aivan. Säädä ihan liikaa. Perkele. No ei se save kovin kaukana ollut. Se on mulla. On vielä paljon opettelemista noiden ansojen kanssa. Be too prepared. Moin hasat rauniot. Mikä sua varotti? Hyvä, kun siinä on toinen heti vieressä. No olihan. Yeah.
You cannot hide from our wrath. Millä hitolla pääsee ylös tää? Siitä. Stay with me. Sitten vielä. Mitäs täällä? Huono sihtinä. No. No, kyllä on riesa siellä selässä. Pitääkö se mukaan osua suoraan kohteeseen, ennen kuin se tekee jotain? Se taisi olla viimeinen. Hoho, tässä nyt voi puhua kyllä mistään taktiikasta. Vielä yksi. Something out there. Tässä käyttää vain tätä enemmän. Tämähän se on paras. Show your face. I've got an arrow for you. Niin on mullakin. Perkele. Just sen verran perkele liikautit sitä. Let's go now!
Terve, terve, Zampa. This shadow will reach you wherever you go. Mikä ihme? Toivottavasti taisi tarkoittaa, että tää etsii sut. Omia. Sanoksi oikeasti torille toi yksi norasoturi, kun toi viimeinen kuoli. Kultisti kaivaja. Täältä saa ainakin luuttia. Onko täällä mitään isompaa arkkua? No joo, kyllähän tän varmaan läpi pelaa, mutta saa nyt nähdä sitten. Mulla on taas tulossa niin paljon pelattavaa, että voi olla, että mulla ei oo niin paljon aikaa striimeille. Ensi viikolle ajattelin pari lähetystä ottaa tätä peliä. Kaverin kanssa mulla on meneillä toi Wolfenstein Youngblood. Ja sitten Youngblood ja sitten mun pitäisi tehdä kontrollista arvostelu. Joku sanoi, että tämä olisi vaan semmoinen 22 tuntia. Mutta jos mulla oli pelitunteja siinä vaiheessa jo 5 vähän yli, kun mä olin suorittanut pelistä 10%, niin se vaikuttaisi enemmänkin semmoiselta 60 tunnilta. Ja sekin on kyllä pakko myöntää, että kun mulla on pitkästä aikaa semmoinen peli, mitä mä oon ruvennut striimaamaan, niin vaan tavallaan ärsyttää se, että mä en voi jatkaa peliä silloin, kun mua itse huvittaa. Et ehkä jatkossa ottaa vaan semmoisia striimauksia, jotka et ne on sitten joko se yksi tai kaksi lähetystä, että mä en rupea kyllä koko storia vetämään läpi. Kuinka sitä tätä peliä voinut jatkaa esimerkiksi keskiviikkona ja torstainakin. Joo, mä ajattelen ehkä liian silleen niin kuin katsojaystävällisesti, että ne, jotka haluaa katsoa koko tarinan, jokaisen osan. Ei varmaan hirveästi arvostaisi, jos sieltä välistä puuttuu. Voitta, kun multa puuttuu noita tehokkaampia nuolia. Mun on ehkä pakko käydä stelttinä hoitamassa. Mikä tekee vahinkoa? Selkä jotenkin tulessa. Vai näin muka?
kun monesti on kuullut striimeissä just puhuttavan siitä, että milloin tulee jatkoa ja niin edespäin, että oikeastaan jokainen semmoinen peli oli sitten Vampyri, The Sinking City ja tämmöiset, niin mun on ollut tarkoitus vaan niin kuin esitellä sitä peliä joku yhden tai kahden striimin verran. Kun aika usein striimien katsojat on niitä, jotka on pelannut sen peli jo aikaisemmin läpi tai sitten, että se on semmoinen peli, minkä haluaisi nähdä, mutta ei välttämättä itse osta, niin se. No, turhaa sitä miettiä. Sekään kaikki lääkekasvit nyt taas on. Itse mä menen koko ajan tonne synkempään mettään vaan. Vois valita. Kine mitä mulla on täällä resursseja ja muinaisen hammastikko. Kaiku kuori. Niin paljon tavaraa, että alkaa aloittaa taskut taas tään. Ja mulla on näitä resurssilaatikoitakin täällä. Mä en vittis sen takia avata, jos mulla jää jotain tonne matkan varrella. Mitäs mä ottaisin tehtäväksi? Sivutehtäviä ei oo nyt tarjolla. Okei. Mennään ton. Eli hetkinen, korkein taso. Tässä tulee jossain vaiheessa skilli, joka tuplaa näiden vaikutuksen, niin se on tärkeä. The camps have been dealt with. Now to the Ring of Metal. Its high walls protect the enemy. We'll have to scale the height under fire if we're detected. I have another idea. Their base has a weakness. Send me in alone, and I'll exploit it. If I'm successful, I'll blow a hole in those walls big enough for the entire war party to charge through. Sounds like a plan. So long as I get to come with you. A war chief should be grateful for two arrows so eager to spring from the bow. Yes, Varl. Go with Aloy as her spearmate, but be vigilant. Yes, war chief. I will. Mitäkään tästä tulee? Ei ole aikaisemmin ollut niin kuin seuralaista mukana sitten sen alun tutoriaaliosuuden. We wait on your signal. Näköjään mun ei tarvitse muuta kuin seurata. Brew that up later. You do have a plan, right? You followed me this far, even into the ruins. I thought you trusted me. I do, but how would you know that this base has a weakness? Patience, Varl. You'll know soon enough.
Take my hand. No, no. Alhaalla olisi vihollisia, mutta en nyt viitti vielä käydä kimppuun. Okei. Häh? Miten se voi mukaan mennä ohi? Ei helvetin 16. Keep your head down. Toki meni mukaan läpi toi saatanan nuoli, vaikka... Johtoja nolla. Mistä se? Two more. You take the one on the left. Yes, yes. Viimeksi. There. See that covered shelter? Do you see those corruptors? Focus, Varl. That shelter is full of blaze, a whole stockpile of it. If I set it off, the explosion will destroy those corruptors and collapse the wall too. A breach for the Nora to charge through. Can't hit it from here though. We'll need to get closer. I'll get closer. You head back, tell Sona the plan and lead them to that side of the ring. No niin, kuulostaa hyvältä. See it done. And when the wall collapses, I'll be first through the breach. To do is make it all happen. Katsotaas. 23 levelinen piru. Oi jumaan kautta. Vielä muita. Eli hetkinen se. Dawn breaking. Every time's different. Siinäkin oli joku. Aika montahan näitä täällä on. Ja just se suorin reitti, niin siinä on toi isoin mörkö. Toin mä saisin varmaan stelttinä hengiltä.
3 iskua ylhäältä, trofe. Mites sitten? Oi oi. Man down, kukaan ei kuulu. Aina yksi tarkkuusnuoli. Olisikohan se toiset? Someone down over here. Se oli ääretön tappo. Mun nyt toi robotti epäilee jotain. Jostain tulee taas paskaa. Tää täyteen vain se. Nyt tosta on aika hyvin hävinnyt tota porukkaa. Käyköhän se mut tästä. Johonkin osu. No sä et kuollu kerrasta, se on huonompi hoppa se. Se siitä äänettömyydestä. Wow! No one does not sneak. <Wants it. laughs> Joo, se... Nyt se pääosuva siitä perkele, mä en kyllä. Totsti. Noin läheltä mä osun päähän. Wow! Se olisikin ollut aika temppu putsata toi leiri yksin. Ai! Mä en tajunnut, että toi yksi perkele hyppää mun kimppu. Äänetön tappo, että toi naurattaa tälleen toiminnan keskellä.
iso perhana ei kovin helposti taivu. Kyllä nyt mä kuolen. Ei mahu. Ei, nyt tuli noutaja. Ei. No voi helvetti. Meniköhän se uusi koko paska? Liian paha, jos sinne jää noin paljon tätä porukkaa, kun toi iso saisi olla ainoa, joka siellä on hengissä. Ei, se jatkuu just tästä, mistä hälytys tuli. Pitäis olla niitä kestävämpiä tai parempia nuolia. Perkele. Ärsyttävä, mitä se juoksee perässä. Väärä makea selkäpuolelta. Se suuttuu mulle. Tuossa on niin paljon omia, että... Siellähän täällä näitä on. Oho. All mother, look upon our victory. A debt of blood is paid. Remember this day, brave Nora. From your lips to the goddess's ears. Yes, remember it. Oh, pitääks munkin huutaa noitten mukana? Be ready to leave this place.
Let your spears and arrows rest in the bodies of the fallen. They are tainted, like these ruins. Semmosta. It's over. They won't be able to kill again. The killers, this corruption. You're a skilled warrior, Aloy. Where the trail leads, I go. Rost trained you well. Did you know him? A long time ago. Well, voitokas sotapäällikkö trofi. Then why was he cast out? What crime did he commit? I wish I could tell you. But it seems only the High Matriarchs know that story. So I've heard. Well, I should be on my way. Thank you, Aloy. May All Mother bless your journeys, wherever they take you. You fought well. Minun wouldn't have won without you. Minun pitää mennä luuttaamaan kaikki nämä ruumit. Taso 14. No space. Terve, terve taas, Statin keräjä. Tässä oli tämmöisen aika ison leirin tyhjentäminen ja siellä oli tommonen iso metallirobotti. Pitääpä katsoa muuten mitä luuttia sitä saa. Ei tietysti mitään. Täällä on joku varustelaatikko. Kuonakirtolasi mikäli. Tästä löytyy jotain harvinaista. Ruiskuselän linssi. No ei mahu, ei. Onks mulla mitään mahdollisuuksia? Niin resurssilaukku ja siihen mä tarvitsin yhden villisian luun. Voi jastas. Mistään mä semmosen? Tässä nyt ei varmaan eläimiä lähimaillakaan, kun täällä on niin semmoiset kolinat ollut. I'd have to ditch something. No, onnistuan se näinkin, että vai hetkinen. Aarelaatikot. Sainko mä tuolla vahingossa yhden lisää? Ei, se on 50/50. Tähtö tai muuta. Ja senkin tuli eilen mä offstreamista katoin, että osa näistä on ainoastaan sitten myytäväksi. Niin noi pitää kyllä sitten tyhjentää ensi kerralla. Ei mulla täällä mitään järkevää pois heitettävää oo. No sama se. Tavanne mitä mahtuu. Täälläkin on vain tämä. Mitäs sitten? Nyt on oikeasti niin. Sijainti ei kelpaa. Mistäköhän toi? Pitääks mun mennä tohon nuotiolle? Nuotio löydetty. Ei tästä pääse. Ei. Miks emme saa mennä tonne? Outoa.
Tässä on kyllä joku tämmönen. Se voi olla toinen alueen raja. Tuonne se toi nuotio kyllä. Ei sitten. Mä oletan, että toi nuotio on sitä pikasiirtymistä varten. Mis tässä? Siinä oli. Ah, niin vaan näitä. Ei tääkin näyttää umpikujalta. Tää on nyt tästäkin selvä. Siellä on kyllä suuntapiste, mutta... Perkeleen paikka romu ympäröimänä ja mistä ei pääse mihinkään. Aha, no niin. Mä yritin äsken ilmeisesti siirtyä semmoiseen paikkaan, joka mulla ei ollut vielä auki. Tonne nyt. Sopii, että täällä olisi kauppias. Tässä on aika hyödyllinen ohjaali ruudulla, että pura ansat. Semmonenkin skilli on olemassa. Missäs mä oon? Tarkkailija-alue. Äidin kruunu tuolla varmaan on. Mahdollisuus shoppailla. Good for an old remedy. Jahas. No, saa tallustella siellä. Tai ehkä sä oot kuitenkin tiellä. Thank you.
machines quick. Mikähän tossa on heikko kohta? Joo, what? Siinä olisi pesukarhu. Mihin hittoi se ehti juosta? No, kyllä mä oon taas hyvä ampuja. Jäniksen luua mun olisi tänyt saada, mutta ei tullut tällä kertaa. Harjopuuta kai enää maadu.
I'll find a use for you. No. Toinenkin. Nutritious. Nutritious ja siellä joku koneiden kokous, mutta jos ei nyt kuitenkaan poikkea reitistä joka kerta, kun näkee jotain kerättävää. Väärään suuntaan sitä. Olepa huono osuma. Niin simppeli reitti kuin näytti aluksi. I'll tuck that away. Tikinen vuoristo. Älä viitti. No eikö se muka tarttunut siihen? Onks tää toiseen suuntaan? No, ei se siitä pääse. Asutus. Ei välttämättä niin turvallisin paikka seisoo, jos jengi harjoittelee jousiammuntaa tässä. War Chief Sona,
You're reinforcing Mother's Crown? If the Nora are to weather another attack by the Metal Devil, we must brace our defenses. Still, the concern is not yours. You're not mine to command. You can still ask, Warchief. Very well. We need to harvest lance horns. They carry chill water, and their lenses have many uses also. I have chill water now. Good. Our ice and fire will stave off the machines. That leaves the matter of the Lancehorn lands. There's hunting to the west of here. I also need the watchtower stocked with signal arrows. Take these to Orn's tower in the south. If you would. Oho. Saathan sä olla kohteliaskin. Varustepula. Taso 10. Antelias palkkiolaatikko ja jonkun verran expaa. Sitten, onks täällä kauppiasta? Siinä ainakin on. Vai katsotaas. I hope you're looking to buy. I could use the shards. I'm heading for the border. You're a trader? What do you know of the Karja tribe, or their capital, Meridian? I've never left our sacred land, but I've traded with Karja outlanders from time to time. Too fancy for their own good, if you ask me. As for Meridian, it's all they talk about. A city built atop a mesa, with soaring towers, high as mountains. How did the Karja ever come to build such marvels? Slave labor. But their new king has forbidden slavery. I guess he cares more about justice than new construction, huh? See anything you like? Sure you do. Näytäpäs. Pystykö mä tässä avaamaan mun... En varmaankaan pysty. Joo, ois tänny ensin kattoo ne. No, katsotaan resurssit, eli... Täällä ei ole muuta kuin myyminen metallisirpaleita vastaan, niin siitä menee vaan jo. Kaupankäynti kauppiaiden kanssa myyminen metallisirpaleita vastaan. Kuona kiiltolasi. Sitten, kun tää lukee esimerkiksi ammusten valmistus, jos näillä on jotain muutakin arvoa. Näistähän saa hyvät rahat. Esineiden valmistus, no tota mä... Niin no nää on just näitä rehuja. Sahaampaan sydän. Toi nyt pitää paikkansa, vaikka helpostihan näitä saa lisää, mutta... Teenelle tuu sitten myöhemmin. Laiduntajan linssi. Niin pystyy tässä tälleen massanakin näköjään. Noin, nyt saat jäädäkin mukavasti tilaa. Tässä sulla olisi myytävää. Näitä täyskuntoja mulla ei ole omistettu yksi. Ei voi ostaa tavaraluettelo täynnä. Noniin, no niin. Mut mitäs mä tarttin niitä erikoisesineet?
tehdään tuosta kerrankin kunnolla näitä johtoja. Ja joo, aina pulaa näistä hemmetin paremmista nuolista. Pikaa siirtymisen pakkaus. No ei se paljon. Haluaa myös harjupuita ja runsasta lihaa. No, otetaan yksi. Vai tarkoittaako se toi, että kahden paketteina myydään? Mutta oliko näillä niitä eläinten osia myös myynnissä? Melkoisia. Mä en ikinä suosi raskasta armoria missään pelissä, kun semmonen hankaloittaa liikkumista huomattavasti. Mutta tässähän tää tulikin, eli mä tarviin myös niitä linssejä, silloin kun mä käyn kauppaa, ostan jotain. Eli ei mun olisi ehkä sittenkään kannattu niitä kaikkia myydä, mutta aina noita saa lisää. Ei siinä. Tästähän mä mietin, että tää vois olla hitaisen tahtien elementtipommia ajalla valevaa, koska se olisi valevaa. Kristallipunos, no semmoista mulla ei kyllä oo. Näistäkin ne haluaa just noita johtoja ja sytyttimiä vaihdossa, hitto vie. Raatelunuoli. Aika kallista, mutta 5 kappaletta 90. No joo, mutta ei näillä. Tällä ei ainakaan niitä eläinten osia myynnissä, niin mennään metsästämään. Well, I'll be off. I hope business picks up. Thanks. Me too. Käydä taas. Tavaraluettelo. Aarelaatikot. Avataan tosta tommonen. Sieltä tuli pikasiirtymispakkaus. No näin ei tietenkään mahu nyt mukaan. Voisin voinut jopa noitakin myydä. Tulen kesto. Mä totakaan muistanut käyttää siinä yhdessä. Asupunos. Nekin oli täynnä. Sytyttimiä. Pikasiirtymistä. Johtoja. Next time I'll remember what the note tree was to call. Well, I hope you're looking to see anything. Eli myydään sulle näitä. Näitä kolme kappaletta pois, niin. Well, I'll be. Thanks. Me. Sen tää tietysti ollut hyvä silleen varalla, jos sattuu kesken kaiken tarviimaan, mutta mieluummin vähän lisää tilaa. Taidot olisi peräti 3 pistettä laitettavana. Painat tähdet särryksen, niin lataat ylimääräisen nuolen kaikki osessa. Se on jo aikamoinen boosti. Tuplalaukaus. Enemmän damagea olisi. Suorita äänetön kaato. Tämmönenkin on aika kiva. Kasvattaa keskittymisen maksimikestoa. Joo. Tästä toi olisi kyllä tietysti. Varsinkin jos niitä shokkiansoja laittaisi ympäriinsä aina.
Valmistaa lisää ammuksia. Sais ilmeisesti enemmän. No, ehkä mä otan sitten... Tai sitten tästä voisi avata vaikka pari skilliä kerralla. Taistelumurto. Toisaalta haluaisin jonkun tämmöisen superskillin. Vaikeuttaa merkittävästi. Iskut tekevät 30% enemmän vahinkoa. Mielenkiintoista. Mä otan ton. Eli vahva isku vaadittu. Ei kun mulla tosta vasta kuin kaksi auki. Ja sit yksi auki, no. Mä mietin vielä. Mitäs sitten? Paikka kannattaa tutkia kunnolla. Brave! Mother's crown could make use of your bow. Me? Well, you are a brave, aren't you? We need boar skins. Our stitcher works his hands raw repairing cloaks and armor. There's good boar hunting to the east, past the falls. But there's a machine out there now. When I saw it, I dropped the hunt, ran for cover, knocked an arrow, but then I... No shame in living to fight another day. No, it's... My ring had come loose. That was my luck in the wild. My mother's mother's, prized from a machine's jaws long past. You put that much trust in a ring? After all that's happened, I need luck as much as the tribe needs those skins. I'll see what I can find. If you can help, you have my thanks. I'll be at the campfire when you come by again. No niin, jafti onne. Mitäs muuta täällä? Oh, it's you. The outcast turned seeker. I've heard you're good with bow and spear. Some even say you're the best. I think I hear a challenge in there somewhere, and I'm not interested. I have more important things to do. Oh, I see. The Seeker doesn't have time for us, Lesser Nora. Too busy hunting machines and marauders. Well, I can't claim to have faced the corrupted or danced with demons, but I have earned a few sons at the hunting grounds at Valleymeet. Have you? Or maybe your seeking hasn't taken you that far. You went to a hunting grounds in Valleymeet. Is that even in the Sacred Lands? Depends on who you ask. It used to be ours, but since the Red Raids ended, the border is a bit... unclear. Most Nora don't go there, but the Matriarchs won't cast anyone out for heading that way. As for the hunting grounds, the Keeper's a Karja. He can't refuse anyone the trials, but don't come on too strong. He's so afraid of the Nora, he might jump out of his skin. How did you win those sons? I took down machines with three different types of arrows. Freeze, shock, and fire. If you aim to take a trial, you'd better come equipped. But I'm sure a seeker is always prepared, right? Do you try to provoke everyone you talk to? Only seekers with red hair and big reputations. And how often do they come around? You're the first I've seen today. If your seeking takes you to the hunting grounds, see if you can earn a blazing sun. If you do, you'll know you beat me. Consider it done. Praise the sun, joo. Curiosities for dreams. Tos täällä. You're the seeker. The one who was an outcast. My hunting party. My party has... You fought the killers, didn't you? The ones that attacked in the Proving. You saved many lives. I wish I could have saved everyone. Did you
Did you... How far did you follow the killers? What are you getting at? Are you worried your hunting party has been killed? There are worse things than being killed. What's worse than being killed? I'm not like you. I can't live as an outcast. I'm afraid. My friends went into the ruins. Mm-hmm. I can't go there or I will be cast out. But I can't abandon them either. What was your hunting party doing? After the proving, we were so angry. We wanted to strike back. And those corrupted machines left tracks we could follow. We caught up to them at dusk. We fought with all our burning hatred. But in the dark and chaos, I couldn't see everything. They stampeded, and then I was alone. I ran back here, but my party is... Your party is... gone. Talia, tell me what you want. Speak plainly. Find my friends. We were so eager to fight the corrupted machines, we didn't realize we'd reached the edge of the ruins. You're a seeker. You can enter Devil's Thirst without judgment. But please, have pity on us. Don't tell anyone we were there. You have nothing to worry about on that end, trust me. I'll see what I can do about your friends. Tämä oli mielenkiintoisin näistä annetuista tehtävistä, mutta vielä yksi. Here she is, the hero of Devil's Grief. Come here, girl. What happened to you, Hunter? Are you all right? Oh, I'm grateful for this wound. It's a lesson I won't forget, and you should heed it too. How's that? I was chasing a galloping grazer, so intent on my prey that I didn't see where I was going. Right to the threshold of a cauldron. A cauldron? What's that? Ah, you're from inside the Embrace, so you've never seen one. A cauldron is a sort of door, I guess. No one knows what lies beyond. Some say machines are inside. Others think they're dens of evil, where the spirits of the metal devils linger. Same thing, I suppose. Whatever they are, they're forbidden. You mentioned a lesson before. What did that wound teach you? As I stood before the cauldron, my prey scampered off and I stared, dumb with wonder. For a moment, I was a child again, rapt from stories told by hunters at the campfire. I had a powerful desire to see what was inside. That's when the Watcher attacked. Cauldrons are guarded, you see. I barely fought it off and got this scrape as a reminder. There's a reason the matriarchs forbid those places, and not just because they're dangerous. We weren't meant to see what's inside. I'll never waver again. This scar will see to that. But for a moment you felt something. A sense of discovery. Lakatkaa pulisemasta. Has to be, right? Or I wouldn't have been punished. Where can I find this cauldron? My point is, you shouldn't. And describe the place I should avoid. You're a clever one. But not so clever as to heed my warning, I see. Fine. You're grown. I can't stop you. It's dead north of here, past the red drifts, built into the side of a mountain. Just remember, I told you to stay away. Stupid Nora. But for how much longer? The corruption has spread so far. Mistä korruptiosta se? Yksi kuiskutteli. Nyt ainakin tehtäviä sitten melko lailla. Mitäs mä valittisin? Turvapaikka, jahti, onni, varustepula. Ja sitten on jahas, ensimmäinen pata. No ei oo kovin paha levelivaatimus, käydään tuolla. Näitäkin on jo pari kappaletta. Curiosities for dreams, not for graves. Kine? Sehän kuitenkin tähän tallennus, niin ei tarvii ainakaan vähän pienoita kuunnella uudestaan, jos...
mitähän nämä siniset ja vihreät oli, kun mä en ole tutustunut puolinkaan, mitä nämä pullot tekee, paitsi parantavat. Keltainen oli tulen suoja. Asutus päättyy, eli tästä eteenpäin on vain jotain hurjaa vastassa. Hei. Tasty. Siellä näkyy ainakin. Koneita. Metsästäjien kievari. Tuo kuulostaa joltain mestalta. Voisi olla vaikka joku kahvilaravintola Suomessa. Ja täällä oli se sniikkaus. Semmonen. En mä ota vieläkään mitään. Those machines. You can see the corruption coming off them like smoke. Time to clear them out. Et nää. Terve, Ruusunmari. Tämä oli se alkuperäinen tarkoitus. Ensimmäinen turmeltuneiden alueiden putsaus. Oho. Tää on kyllä ärsyttävä otus, kun se jättää tommosen tulivanan jälkeensä, mutta joo, siinä oli... Mä unohdin myydä noita turhia perkkejä sille kauppiaalle, mutta siinä oli nyt esimerkki, miten kolme turmelijaa kaadettiin. Luuttaamista ja tutkimistahan tää peli enimmäkseen on. Vasemmalla alhaalla näkyy pikavalikko, josta mä voin joko parantaa itteni tai sitten käyttää esinettä, joka on tossa kello 6 kohdalla.
Oikealla lailla näkyy käytössä oleva jouskari plus sen ammukset. Ylhäällä tutka oikealla expo-mittari ja sitten on terveys ja yrteillä voi parantaa itteensä. Ai niin, tossa oli vaan toi. Tässä on kartta. Mä en oo, missä se kylä muuten oli? Se oli... Ei. Mä olisin halunnut myydä ne turhat perkit pois. Kartta on aika iso ja mä oon sitä näin monta spottia jo valaissu ja tän verran vähintään on vielä jäljellä. Pelitunteja on ehkä semmonen 15-16. No, ehkä mä nyt menen sitten tonne merkitylle kohteelle. Jos olet Rosemary vielä paikalla, niin tässä on tämmönen... Aloilla on tämmönen erikoisen sinne, jolla se pystyy scouttaamaan ympäristöä, vihollisia kulkureittejä. Pelattavaa on kyllä rutkaisen paljon ja... Tällä tavalla voi myös potata vihollisia, seurata niiden kulkureittejä ja myös merkitä niiden partiointireitin askeleiden perusteella. Viholliset pystyy myös jouskarin lisäksi monia tapoja. Ja sä tuut tarpeeksi lähelle, niin... Aha! Mulla pitäisi olla johtajaiskutaito. Eikös mulla semmonen ollut... Tässä on kykypuu. Mä tarttisin siihen raskaita ja kokeneita ihmisvihollisia äänettä. Voi jumat. Avataan toi. Mut tää on kyllä ehdottomasti seuraava. Jos nyt kuitenkin menisit pois siitä. She'd never have set camp here. All stinking biters. Had it better by the big water. Mä luulen, että tää on kyllä aika... Katsotaas mikä on, onks tuolla kaverilla leveli. Raskas rospo, no level 8, ei... Ei niin paha. Mut sinä oot. No, no, no! Seuraava uhri. Miten se mukaan meni ohi? Nyt oli pääosuma. Gotta pick you apart shot by shot. What a play! Here's your invitation! Lähitaistelu on tämmönen tehokas keihäs. Mut joo, ei se bossi kovin... kestävä ollu. Yksi pääosuma. Ilotulitteita, joo. Voit kuvitella mikä oli
tässä pelissä on ollut yksi kohta, mistä mä en nyt sen enempää spoilaa, mutta siinä oli kohta, millä sanotaan näin, että jos olet nähnyt Arnold Schwarzeneggerin vanhan elokuvan Predator, niin ootas mä tutkin ensin ton rasvan tosta. Niin tää näyttää varmaan aika hurjalta, kun tämmönen pieni minigani on kädessä. Tässä on myös raskaat aseet ja... Oho. Sillä ei oo tarkoitus ampua jänöjussa, niin kuin näkyy. Minne se meni? Asui. Mä sain siltä harvinaisen eläintalismanin. Get it while I can. Aivan. Mutta aikaisemmin mulla oli pikkasen toisenlainen ase ja mä mietin, että muuttuuko tää niinku hetkellisesti Call of Dutyks, kun teurastin pomon ja sain siltä tommosen aseen ja lahtasin sillä kaikki jäljellä olevat. Miten noi voi mukaan nähdä, mut noin kaukaa? Nyt ne on. Aina kun vihollisten päälle tulee toi keltainen pallo, ne epäilee nähneensä liikettä. Kun se alkaa täyttyä punaisella, niin äkkiä piiloo. Ja voit uskoa, että jos tästä lähtee vaikka parin sadan metrinkin matkaa tekemään, niin ikinä ei pääse suoraan perille. Aina on jotain tehtävää. Villisikoja. Kerää 4 villisiä nahkaa ja etsi taimin sormus. Tässä oli äsken parikin villisikaa. Hei tuolla, toi voisi olla ehkä se sormus. Tunnistamaton signaali. Grab this now. Vielä 2. You there! I hope you've come to help, because we're getting slaughtered out here. No hyvä kun huusit, muuten mä olisin ampunut teitä kohta. Thank the sun. You look like a fighter, and that's just what we need. Persaivoinen pomoni. Se oli ehkä rumin suomennos tähän mennessä, mitä on tullut vastaan. And worse. I'll do what I can to help. Glad to hear it. We need all the... Alarms! Long leg approaching! Pitkä jalka, semmosenhän mä just tarviin. Yhden komponentin siitä, ei se ollut... Two arms! Two arms! Watch it here! Täys osuva. Älä riehu! Tää, just se kaikkein isoin piru tulee mun kimppuun. Saakin.
Ärsyttävä opus. Täys osuma. Että se oli äänetön tappo. Olikohan siinä? This'll help. I've seen machine hunters before, but not pelastit like perseemme. You saved our asses. Boss, the song crews are gone. Ensin käydät sanaa persaivoinen sun pomostas ja sitten sä käydät noin laimeita ilmaisua. I thought he was a coward. Turns out he's a thief too. He couldn't have gotten far. True, but we're in no shape to go after him. Then I'll get him for you. But this time, I get paid. Can't argue with that. Bring those Sankors back and you'll get a share. Joku kone riehuu tossa taustalla vielä. Rauha maassa nyt, hei. Näin tuolla. Niitä hiton tuunauksia liikaa. Sitten takas villisikoja metsästämään. Jes, pesukarhuja tarvitaan. Näitä löytyy niin. Harvinaisia. Taasko jotain vihollisia? No, tuolla ainakin... tunnistamaton signaali, mutta niin tää on sitten Draalin tarinaa, yksi niistä kylästä saaduista tehtävistä.
Sen verran pelintekijä toi sun tätä keräämistä helpottaa, että kolmio voisi painaa pohjaa jo ennen kuin esine on tossa, niin kävisi paljon helpommin. Koska jos painaa kolmiota etuajassa, niin se kerääminen ei onnistu. Hei, siellä on villikalkkuna. Eikö mukaan osunut? Mut siellähän on villisika. Save this for later. Nyt on 4/4. Sivutehtävät. Etsi dirit ja palauta karavanista valot. Onkohan toi kaukana? Ei se ole ihan tossa lähellä. Siinä on tarkkailija. Sen pitäisi olla ihan tässä. Mulla on kivasti hiukset, tuijotaan vaan niitä koko ajan. Aloin on ihana. Tähän tässä pitää tutkia. Tästä ei pääse kiipeämään. Niin mun pitää tietysti käyttää tätä toimintaa. Eli silloin kun mä näin tämän ensimmäistä kertaa, niin mulla tuli mieleen Witcher 3. Siinähän käytettiin kans. Siellä menee taas villisika, mutta you live tällä kertaa. Siinäkö se on? Hello, Dereed. Who are you? The caravan sent me. Caravan? What caravan? The one you sabotaged. You figured no explosive arrows meant no survivors, no witnesses to your crime. Look, stranger, I have debts. If I don't pay, the dicers will gouge out my eyes. Taisi repiä jo. Näkymättömiä perkeleitä. Ei ole muuten paljon aikaa reagoida, vaikka hidastaa aikaa. Oi oi. Tuo painoi väärää nappia kaiken lisäksi. Juman kautta tää osaa jotenkin ennakoida mun reitin.
Hyppäähän nyt mun kimppuun tästä. Siitä saikin tähän mennessä komeimmat konetappopisteet. Huhhuh. Puhu Diridillä, eli selviskö se? Kuuluu lisää askeleita. The caravan. Did they live? Yes. I got to them in time. Thank you. As I turn and embrace the sun, may he burn away my sins. What a waste. At least he died better than he lived. Laulu ytimiä. Semmosta. Jää mulla sattumalta ois. Resurssilaukku edelleenkin. Villisian luu. Millä hitolla mä saan niitä? Loista lihaa tulee kyllä, mutta... Ai niin. You're back. And with the Suncores, I see. And Dereed? A stalker got him. It wasn't pretty. And you beat a stalker. That's worth a bonus. Here, take my share. You've earned it. I'll see to the caravan from here. I think the rest of the trip will go smoother. Tämä sain merkittävä palkkiolaatikko, no niin. Hyvät expat taas ja leveli. Raskaita G-syökkäyksiä mä en ole juurikaan käyttänyt, muutaman kerran kokeillut. Ne olisi kyllä hyvä opetella. Niin, mitäs sitten? Haluan ehkä käydä tuolla uudestaan, kun mä haluan myydä noin turhat komponentit sille kauppiaalle ja... Siellä möyrii maata. Can't override that machine. But if I could learn more about it.
Veitsisarvi. Jumat. Olikin este mun takana. Optimistinen yritys. Ei sitten. Be fascinating. They weren't looking for me. Ei tuu, ei millään villisiä luuta. Itseasiassa juoksin. Kauppias metsästystarvikkeita. Eteenpäin vaan. Mikä seuraa? Jostain kuuluu tuommoista jutinaa. Wow. Toi on vähän astetta pahempi tapaus. Haluan tapella sun kanssa, mutta kun kerran aloitin, niin... Tärinä kaatui, mutta ei tehnyt vahinkoa. Ja katsomme teidät koirat. Jees, mukavaa ulkoilutusta. Tässä nyt meinaat, otus. Lähet karkuun vai? Et perhana jätä mua ilman luuttia. Oho, irtos komponentti. Jos, jos. God, I found this. Tää nyt taas. Jaha, siellä on vielä. Enemmän siinä, mutta pystyisinkö mä piiloutumaan teiltä?
hitto, se ei ollut ihan siinä etäisyydellä. Siinä oli taas joku eläintalismaani. Wow, nyt lähdettiin koskiajelulla. Sieltä juoksee. Missä täällä oli se kauppias? Corruption has spread too far. Tämähän se oli. Katsotaan tavaraluettelo. Avataan laatikot. Näitä voi avata. Näitäkin mulla on liikaa. You're looking to see anything you like? Sure you do. Ai ai. Kohta on kyllä pakko antaa periksi tältä päivältä on sen verran. Toipunut olo liikoittunut tänään. Elikkä myydään sulle ekaksi nää turhat muokkaukset. Kestejäädytys, no sitä mulle ei enää. Shokkikäämejä on liikaa. Tuli käämejä voi myydä kans. Jätetään vaan paras raatelu. Tätä käsiteltävyyttä mä en pidä niin tärkeänä, vaikka olisi tietysti tähtäys olisi vai nopeampi ja aseen käsittely vikkelämpää. Tai noin, eiköhän näillä pärjätä. Mm-hmm.
sitä ansaheitintä käyvänä. No. Resursseja. Tämmönen tekee ihan kohtuullisesti damagea. Vastalääke. Turvallisvahinkoa. 60 sekuntia. Räjähtävä pommiansa. Näitäkin on välillä löytynyt. Vois yhden myydä pois. Erityinen muokkauslaatikko. Mutta jokaisella kauppialla on näköjään tämmönen ilmainen näytelaatikko. Hetkinen, tuolla oli nyt joku tommonen. Nää on kyllä raskaita asuja, mutta enää mä voin vaihtaa, jos se tuntuu huonolta, eli mulla on kaikkea muuta paitsi laukkajan sydän. Ai hitto, niitä ei enää oo täällä, joo. Kun mä aikaisemmin myin ne takat pois. Kartta. Näkymiäkin voisi ostaa. No. Viieksi sanoisesti jostain 10 saataisiin löytyä. No mikä ettei. Ostetaan nämä kaikki. Ehkä tämmönen raatelunuoli olisi. Vai hetkinen, onko tää niinku pelkkä pakkaus? Niin 5 kappaletta, joo, ei siinä. Odotetaan näitä maksimimäärä. Täyskuntoa aina tarvitaan. Joo, olisi kyllä kelvannut toi. Well, I'll be off. I hope business picks up. Yksi laukkajan sydän. Puhun Marealle äidin kruunussa, missä tossa. Next time, I'll remember what you're and Vala. So, you're Aloy. I've heard about you from the war party, the hero of Devil's Grief. One of them, maybe. I didn't fight alone. You're Maria. Varl told me you'd know the way to Meridian. The Karja capital. West will take you to it, but their soldiers will stop you long before you get there. They can try. No, what I mean is there's a Karja fort that guards the pass between East and West. Word is, the Karja have sealed the gate out of fear of the corrupted machines infesting our sacred land. So if I clear out the corrupted machines, they'll open the border? I suppose. But I can't spare any braves to help you. Who said I needed help? You'll clear the valley, all by yourself. I'm good with a bow. For your sake? Better than good, I hope. So I'll find this Karja fort to the west? And beyond that, Meridian? Yes, the Karja call the place Day Tower. It's not far from the Forsaken Village. What Forsaken Village? It had a name once, not that it matters now. What happened to it? The war. The Karja destroyed in one of their red raids. I was 15 at the time. I got away, others weren't so lucky. The Nora withdrew to this place, Mother's Crown. Relinquished our claim on the valley. Even now, with the war behind us. We left the valley be.
A kind of buffer between the Sundom and our sacred land. Puskurivaltion tapainen alue. Corruption spread. I've seen it myself in machines at the head of the valley, and there's been word of corrupted machines in the south, too. Whatever the corruption is, it doesn't just affect machines. It burns flesh and sickens the injured. Do the corrupted machines have any weaknesses? Fire seems to affect them more than ordinary machines. A small mercy. This is a curse only the goddess can lift. Unless we find out what's behind it and put a stop to it. The matriarchs have spoken, Aloy. All we can do is fight and pray to the goddess. Mother's crown guards the edge of the sacred land, right? So do you see a lot of foreigners here? Yes. Not here in the village itself, of course, but in the valley beyond. Since the war ended, foreigners have been allowed in the valley, and Nora can trade with them, if they choose. It's a kind of in-between place, neither foreign nor sacred land. If you're curious, visit Hunter's Gathering. It's little more than a heap of dingy shelters and tents, but foreigners use it as a way station. Sounds like a place where I could find out more about Meridian. So you're in charge of the defenses here? I have Sona's counsel. Though she really should rest. Good luck convincing her to do that. Mother's Crown defends itself. During the war, it survived 15 assaults, broke 3 invasions. We will endure. Trying to live up to glorious pasts has a way of getting people killed. You wouldn't know this, but I won the proving the year I ran. Like you, I started off behind, had to find a shortcut. I barely made it, crossed the finish line with a broken ankle. Oh. This isn't the proving, Maria. This is real. You missed my point. Getting posted to Mother's Crown? It was the boon I requested. My prize for winning. Trying to live up to the glory of the Nora hasn't killed me yet. But if it has to, I'm willing. I should be going. All right. Be careful out there, Aloy. I hope you find whatever it is you're after. The border is closed. The corruption is everywhere. All mother forgive us. Raivaa turvaltuneet alueet, joo, siinä on yksi lisää. Semmosta. Mitä olette mieltä, vieläkö käydään yksi alue putsaamassa vai joko riittää tältä illalta? Väsyttäis kyllä aika lailla. Tonne on vielä niin turkasen pitkä matka. Mulla on 3 noita pikasiirtymäjuttuja. En ole hirveän ahkerasti jaksanut käyttää. Kävelevä jotain suurta edessä. Save these for the trail. Ja vähän isompi otus. 18 levelinen. No ehkä mä en ihan viittis käydä sen kimppuun. Passua ääntä pitää kävellessä. Taso 15, no okei, tää voisi olla ehkä pikkasen. No mä oon tietysti jo 15, mutta ei toi nyt niin paha olisi. Crawls like a spider and carries a container on its back. I wonder what's inside.
kilpi. Tää ei välittänyt sähköstä hirveästi. Kilpikipittäjä. Kestä jäädytyspunos ja kaikenlaista. Konekeräilijän laatikko. Koneen ydin. Override these machines. I'll have to find out where they came from. No hitto, pitää aina kaverinkin kuulla. Ai jessus. Se oli osu. Äijy hyökkäys. Jumat. Osun noihin säiliöihin hittovia. Sahahammas. Te voitte mukaan molemmat kuulla. Laiduntajat on kyllä lähtee aina juoksemaan karku. Naps. Kuka mitä missä?
attention! I'm shooting here! Earn your keep! Joku rospapartio mikälien. If there's anyone there, I could use some help. Sillä tavalla. I wouldn't have made it without you. Thank you. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun tuli tämmöinen tavallaan niin kuin eventti. Thank you. I won't forget this. No teitä on kyllä monta siinä. Joku. Quick way down. Kun nämä eläimet pitää aina tämmösiä outoja ääniä tässä ympärillä, niin ette te mitään nähnyt. Täällähän on aika monta raatoa. Perhana. Olipas lähellä, että olisi Jääkö ne molemmat siihen? Taisi kuolla jo.
ikinä. Kuka mitä missä? Taas joku huutaa. Tykkää tulla taistelemaan lähellä. Niin se mun ansa hävis. Taisi tuhoa tässä. Tavaraa enemmän kuin jaksaa taas kohta kantaa. Joo. Metalliastiat taas täynnä. Onks tossa jotain muutakin? Ei. Kestää tunnelia. Ei mitään.
13. Oh, siellä on joku vähän isompi kaveri. No 15, mutta niitä on 2. Joku melkein näki, mutta perhana tältä etäisyydeltä. Tuli niin monta iskua peräkkäin, ettei pystynyt. Voi voi. Kyllä olisi aika vaihtaa kestävämpää armoria, kun tällä on menty suurin piirtein pelin ensimmäisen tunnin jälkeen, mitä ostin. Niin vieläkin samat asut päällä. Missäs mä muuten oon? Aa, no mä jouduin sen koko reitin alkuun. Ok, mutta eiköhän tää striimi ollut tässä, niin seuratkaa meidän aikataulua täällä Twitchissä, Konsolifinin foorumeilla. Facebookiin tulee aina Twitteriin ilmoitukset, kun striimit alkaa ja sitä rataa, niin jatketaan tästä ensi viikolla. Mä varmaan ainakin pari lähetystä pidän, mutta katsotaan nyt, että mikä olisi. Mitkä olisi sopivimmat päivät. Torstai se ei ole, silloin meillä on formula-lähetys tuttuun tapaan. Ja lauantaina aamupäivällä on kans joku striimi, mutta tulee viimeistään sunnuntai-iltana taas uusi aikataulu. Niin tervetuloa mukaan taas ensi kerralla. Jatketaan tästä. Nyt mukavat viikonloput kaikille ja morjesta morjesta.